Tällä videolla jatketaan keskimoottori Pemaria siitä, mihin viimeksi on jääty. Tekniikka on paikallaan ja mieli tekisi saada tämä auto pyörilleen ja pois täältä putkiston tekoa ja sähköjen tekoa, joten hyökätään asiaan. Tekniikka se täällä tosiaan möllöttää paikallaan. Pikkusen oli haasteita, kun meidän sovitusvaihdelaatikko oli bensasta ja tämä käyttövaihteisto dieselistä, niin siellä oli vähän kannakeeroja, mutta isäukko on ne ratkaissut ja lammikosta huomaten täällä on ohjaustehostin keksinnöt meneillään tällä hetkellä. Mutta meikäpoika otti tämän takavannepolitiikan ratkaisuun. Näin ujoa fitmenttiä hän ei voi sallia edes jokkikseen. Niin tein nyt sitten testauksen ja tilasin 75 millin spacerit tonne taakse, jotta saadaan pyörä tyköön. Nyt mä kuitenkin otan ja jatkan siitä, mihin ennen Kemora-seikkailuun siirtymistä jäätiin. Eli sisusta pitää pistää maalauskuntoon ja yksiväriseksi. Se on tämän auton toiseksi oksettavin osa tämän ulkopinnan suhteen. Ulkopinnalle mä en ilman niilonapua voi mitään, mutta mulla on mandaatti maalata toi sisusta, niin hyökätään putsailemaan sitä. Täällä olisi nyt säkitelty tätä autoa vainoharhaisesti, mutta silti ymmärtämättä mitä on tekemässä. Mä ajattelin tätä asiaa niin, että koska tähän ulkopintaan tulee vielä maalaus, niin se ei ole varmaan ihan niin nökönuukaa, jos tänne vähän nyt karkailee sit sisusta maalia. Noi takaovet ja nämä tötteröitten ovenpuoleiset päät mä ajattelin maalata irrallaan ja erillään. Ja en tiedä, mitä tästä tulee. Jänniä juttuja. Täytyy muuten säkittää ohjausakselia vielä lisää. Se hyvä vähän katsella ennen kuin rupeaa sohimaan, mutta kohta ruiskitaan.
loose lips and moonshine. So don't talk about it, be about it. That girl's on the dance floor, gotta see about it. There's goodwill and good cheer, we never doubt it. When we hear it's all love, they screaming louder. I've been on the hunt, looking for one thing. Tell me if you got it. I don't wanna wait for the good. I'm burning out late. I'ma have a good day. No crumbs left on my plate. Got no time to waste for the good. I'm just here for a good time. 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 Se olisi seuraava aamu ja mä tulin tarkistamaan sen, minkä mä jo tiesin eilisen ruiskutuksen jälkeen, että koska minä en ole maalari ja suunnitelma oli erittäin vajavainen siitä, että missä järjestyksessä ruiskutellaan, niin tää ei voi olla täydellinen lopputulos. Mutta tänään paikkaillaan se, mitä eilen jäi, mutta halusin vaan teillekin näyttää, että en halua kaunistella lopputulosta enkä ylikorostaa omia taitojani, joita ei ole. Joten tarkistetaan virheet. Ja niitähän löytyy. Tuolla on koko P-pilari jäänyt ruiskuttamatta sisäpuolelta. Sitten toi kynnys, nurkka tuolta on jäänyt ruiskuttamatta. Toi turvakaaren jalka on jäänyt ruiskuttamatta. Tosta on jäänyt ruiskuttamatta. Tää takatuhto on onnistunut yllättävän hyvin ainakin siihen asti, että mä pistän lisää valoa tonne, koska sinne on ihan saakeli vaikea nähdä, mutta se nyt näyttäisi ihan välttävältä. Tässä kohtaa pistetään kohta lisää tuikkuja ja tutkitaan. Mutta sitten kun täältä puolelta mennään, niin mä olen nojannut tohon. Tuolta on VRC-putki kokonaan maalaamatta ja puolisivukaaren etulenkki on ainakin 50% maalaamatta. Et on tässä muutama juttu, mutta positiivista on se, että on siitä nyt heti tullut paljon parempi jo. Ei tää huonompaa suuntaan mennyt. Nyt pistetään uutta kamaa purkkiin ja jatketaan taas. Jokainen euro, minkä käytät Grumplosopissa, on automaattisesti osallistuminen arvontaan, jossa palkintona meidän Audi 80 Quattro vuosimallia 87. 18 vuotta pitää olla ikää, kaikki ostokset hyväksytään, tsekkaa tarkemmat säännöt ja ohjeet ja osta osoitteesta shop.grumplo.com, niin olet mukana.
Ai niin, se jäi sanomatta, että tämän tuulilasin alle tulevan tason mä meinaan vetää matta mustaksi, jottei se heijastele. Sen verran on Sivikki-projektista opittu. Se kirkas väri heijasteli aika rajusti tuohon tuulilasille. Tää tulipellin pätkä on semmonen, että sen mä nyt tässä kohtaa varmaan jätän hopeiseksi ja katsotaan, jos se heijastelee liikaa, niin pistetään siihen vaikka joku tarra sitten. Noniin, nyt rupeaa kelpaamaan meikäläisellä tämä suoritus. Ei se nyt virheetön ole varmaan vieläkään, mutta kyllä saa etsimällä etsiä jo niitä kuivia paikkoja sit tuolta. Pömpelit, tuo takaosasto onnistui jo eilisen jälkeen ihan hyvin, että noi pilarit ja katorajan mä ruiskuttelin nyt uudestaan ja turvakaaret sisäpuolelta oli ehkä isoin haaste. Niin nyt mä sanoisin, että tää koppa on sisältä niin hyvä kuin sen tarvii olla. Ja vedin ton tötterön ja ovien sisäpinnat niin kuin näitte samaan väriin ja nyt kun tää kuivahtaa vähän, niin mä pensselöin sit sitä mattamustaa tohon niin sanottuun kojelauta-osastoon. Niin. Sitten tää olisi vähän niinku kokoonpano ready tää sisustapuoli. Onpas hyvä fiilis. Tää teki todella paljon asiaa, että sai taas vanhat kälyset turkoosin sävyt pois tuolta. Ei muuta kuin antaa sen kuivahtaa tää päivä ja ruvetaan sen jälkeen repimään suojauksia pois, kunhan tää on tehty. Audi tuli maalaamolta kotiin tässä välissä ja mä olen työstänyt tossa sitä, mutta nyt palataan Pemarin kimppuun ja vedetään vähän musta maaliin, niin ei häikäse toi tuulilasille meidän kirkas sisusta ja Niilolta tuli myöskin kehotus, että vetää ovenpielukset samalla mustaksi, niin on nekin sit hoidettu ja ei jää tota alkuperäistä turkoosia kammotusväriä mihinkään enää pilkottelemaan. Mä venin tonne alapintaan tota samaa teippimuovihässäkkää, niin on suojattu nyt toi kabiinin puoli ja sekoitellaan vähän temaduuria ja pensselöidään noin. Nää menee varmaan ihan vapaalla kädellä nämä osastot täältä. Joku voisi ehkä sanoa, että tarpeetonta ajan ja maalin tuhlausta, mutta mä halusin niistä tämmöset, niin mä tein.
Ei kai siinä sen kummempaa. Vähän on valunut tonne helman alle, mutta siihen tulee käikäle päälle, niin ei haittaa. Ehkä tää oli nyt sitten tämä jokkisprojektin, tämä jokkismaisin osuus, kun pensselin kanssa on maalattu, niin voidaan taas siirtyä normaaliin hifistelypäiväjärjestykseen. Tää laitos näyttää enemmän autolta, kuin se on näyttänyt pitkiin aikoihin. Mun oli ihan pakko pistää tuohon lokasuojat paikalleen ja takaovet paikalleen ja takapandemit paikalleen, niin pääsee taas vähän semmoiseen fiilikseen, että on etenemässä eteenpäin ja että se oikeasti rupeaa näyttämään siltä, miltä on visioitu. Olen oppinut semmoisen asian, että tämmöistä tarvikelokasuojaa en ikinä osta mihinkään autoon, mikä ei ole jokkisauto. Tää on ihan kauhea tuote, mutta välttää tähän. Se oli pakattu aivan uskomattomaan pahvilaatikkoon, mikä ei olisi mahtunut mihinkään kuljetuskalustoon, joten paikallisen Salen pihalla unboxasin sen abloin avainta veitsenä käyttäen ja kierrätin saman tien pahvipakkauksen. Ja siinä oli kaiken maailman suojatöpninkejä kaikissa terävissä kulmissa, mutta siitä huolimatta tämä kärki oli tölvitty jo ennen kuin sitä oli sinne pakkauksiin kääritty. Mä sitä sain pikkusen suoristeltua, mutta nyt siinä on suoristamisen jäljiltä tommonen lommo, mikä pitäisi lyödä tuolta sisältäpäin ulos. Tai sitten se täytyy vaan kitata ennen maalausta ylitte. Ja tämä oli ihan ropellilla tämä nurkka. Sitäkin mun piti taivutella käsipelille, että sen edes ylipäätänsä pystyi tuohon paikalleensa asentamaan. Ja mikään pultti ei sopinut mihinkään reikiinsä. Joo, ei ole tarvikelokasuoja. No, onhan ne halpoja, mutta olen nyt ainakin oppinut sen, että mä tämmöistä mihinkään siviilikäyttöpitoautoon ostais. On jumppaa, että saa sopimaan. Sitten täällä on uutta ossaa. Spacerit eteen. Päästään tekemään jarrujen sovitukset. Nämä tuli Ruotsista. On laadukkaat tavarat. Ja sitten tämä takaspaceri on sitten kohtuullisen kokoinen limppu. Aika härski tuote, mutta härskit levikkeet vaatii härskejä ratkaisuja. Toisen takalimpun mä tänne jo valekseltaan heitin paikalleen, mutta siinä on sen verran on korroosiota tuolla meidän alkuperäisessä napakeskiössä, että en naputellut sitä sitten ihan loppuun saakka vielä. Täytyy hiekkapaperin kanssa käydä se kunnolla putsaten ennen asennusta. Mun nyt pitäisi tulla vanteet sitten tykö tuohon lokasuojalle. Sitten täältä löytyy vesilinjan tekomateriaalia. Siellä on silikooniletkuu ja alumiinikäyrää. Sitten meillä on päävirtakaapelin aihioksi on tämän auton oma vanha päävirtakaapeli. Se löytyi purkukasasta vielä, niin miksi sitä ei käyttäisi. Sitten täällä on työsylkkää, jarruletkuja. Tuolla on vesisäiliötä ja täyttökorkki eteen ja toinen täyttökorkki taakse. Niin näistähän se rupeaa sitten taas auto edistymään seuraavaa vaihetta kohti. Pikkuhiljaa hyvä tulee ja alkaa kohta ehkä havaita jopa silmällä, että siitä on auto muodostumassa. Tavoitteena olisi kuitenkin tämän kesän aikana testata vielä useamman kerran, niin vaikka tässä nyt on selkeästi tahti hidastunut sen ennen Kemoraan tapahtuneen rykäsyn jälkeen, niin ihan mukava, että tulee jopa visuaalista edistystä eteenpäin. Mä olen maalaushommien jälkeen keskittynyt Audi-projektin saamiseen semmoiseen välivaiheeseen, että se saadaan eteenpäin, mutta tänne on ilmestynyt
vesijärjestelmää. Joo, mä oon tehnyt vähän putkihommia siihen ja pikkusen puuttuu vielä. Mutta meinasin, että kohta päästään katsomaan, että tuliko siitä tihkukastelujärjestelmä vai jäähdytysjärjestelmä. Meiltä oikeastaan puuttuu nyt sitten päätökset vielä tuon flektin suhteen. Tuossa on Volvon flekti, se pyörii ja toimii, mutta mä ajattelin, että mä otan pihti amperimittarin ja katson paljonko se ottaa virtaa, niin nähdään vähän wattimäärät. Veikkaan, että ei tule ilmamäärä riittämään. Mäkin veikkaan, että ainakin pitäisi sitten molemmin puolin laittaa. Joo. Mutta täällä on kauhea ponnistelu, niin kuin voimistelu itse asiassa. Kun täällä nämä pikaliittimet nyt sitten tulee jäähdyttimeen. Tämähän oli se GTI Golfin jäähdytin. Joo. Ja nyt tänne ylös jää väkisin semmoinen kohta, että se ei taida ihan helpolla ilmaantua. Että tuonne jäähdyttimen yläpäähän voi jäädä pikkusen ilmaa, mutta ei mahda mitään. Täytyy toivoa, että kierrätys sit poistaa sen. Ja täyttökorki mä laitoin tänne. Tämä on nyt ylinkohta tässä järjestelmässä. Mm-hmm. Ja tosta tulee sitten vielä paisuntasäiliö tuohon, mutta jos menet tonne alle, niin siellä on mielenkiintoisen näköistä kiemuraa. Käydään kuvaamassa, täytyy säätää kameraa vähän valoisuutta lisää. Saadaan vähän parempaa detailia täältä, eli tuolla on tuollainen pikaliitin ja siitä lähtö ja lenkki alas ja alempi lähtö menee suoraan läpi. Ja sitten täällä puolella ahdasta on ollut apurungon takaa tuoda. Joo, ja me pingotetaan ne vielä sitten ihan tuohon lattian tasoon kiinni. Jousitus pääsee siellä toimimaan. Ja täältä tulee silikoonit, akselin ylityssilikoonit. Joo. Ja siitä sitten läpiviennillä tonne hytin puolelle. Se on niinku pien tuplapakoputkisto. Vähän sen tyylinen. Sitä mä ajattelin, että jos me tarvitaan sinne sähköinen lisäpumppu, kierrätystä ja ilmaantumista varten, niin sen paikka olisi siellä alla. Niin juu, missä on nämä suorat jatkosilikoonit. Niin. Joo. Ja mä etin nyt aika joustavaksi tämän, että sen olisi voinut vielä vähän enemminkin tehdä metallilla, mutta mä päätin sillä tavalla, että tehdään joustavaa, että jos se heiluu tai mitä tahansa tapahtuu, niin ei kuormitukset mene liiallisiksi. On teknisen näköinen järjestelmä. Kaikkinensa. Vaihdekeppikin on edistynyt. Tämäkin on edistynyt ja oliko se nyt niin, että tämä umpijöötikeppi tulee käyttöön? Se tulee käyttöön. Se on Hautalahden tekemä. No niin, se on jykevä ja vahva ja sopivan pituinen. Mä tein siihen haarukat ja löysin nettimaailmasta tämän etupään nivelholkin. Niin tämä on nyt sitä varten sitten tehty teleskoopilla, että kun laitetaan se sinne paikalle ja määritellään kepin ideaalinen asento, niin voidaan pistää nappi paikalleen ja hitsata sitten ympäri. Sitä pitää sitten asennella. Tämän pitäisi nyt kestää ajoa. Eikös toi nyt yhden hentoranteisen kuljettajan inputit kestää? Pitäisi kestää, joo. Ja kardaani on tuolla valmiina, mutta sitä mä en pääse laittamaan paikalle ennen kuin tämä on sitten kiinni. Tätä ei ylety sitten enää operoimaan kardaanin yli. Sen verran ahdas meillä on tämä
tunnelijuttu. Joo. Ja tuohon tulee nyt sitten lämpöeristeet näihin putkiin ja metallinen kuori siihen päällä. Tätä rosteriryppypeltiä. Joo. Ja en viittinyt laittaa sitä vielä. Meinasin kylläkin, mutta sitten mä ajattelin, että jos jostain syystä putki tihkuu, mikä on kyllä aika epätodennäköistä, mutta ajattelin, että kyllä mä kokeilen laittaa vedet ensiksi ja tämä saadaan siihen jälkeen. Mä testailin jo menetelmän, niin se sopii, vaikka takaovi olisi sitten sattu kiinni, niin tehdä hyvin. Joo. Et en mä tiedä, pannaanko penkki paikalleen. Itse asiassa saisi polkimetkin pistää paikalleen. Mulla olisi tuossa tarvikkeet. Voisi vetää jarrulinjat kuntoon ja kytkinlinjan. Aloitetaan kepistä, kun se oli karran etenemisestä ja pistetään sitten polkusimet. Joo. Niin joo, ja sitten vesijärjestelmästä. Mä laitoin toisen täyttökorkin vielä tänne niin pystytään tarkkailemaan sitten vedenkiertoa. Joo vain. Ilmausvaiheessa. Kisassa sitä ei enää sitten tarkkailla. Ainoastaan tuotekehityskäyttöön. Tuotekehityskäyttöön, joo. Joo. Ja sitten siinä on vielä semmoinen, mitä täytyy huomioida. Alkuperäinen järjestelmä ilmeisestikin kierrättää koko ajan ohi termostaatin niin lämmityslaitteen kautta. Ja nyt mä oon tulpannut ne, niin mä teen termostaattiin sitten lisäreijän, että se kierrättää siellä valmiiksi, ettei jää sillä tavalla mahdollista, että se termostaatti on kylmänä ja lämmitysvaiheessa moottorissa on kuumaa, ettei se pääsisi ylikuumenemaan sitten sieltä. Teknisiä juttuja. Niin, en mä tiedä, tarvitaanko me termostaattia ollenkaan, mutta ei sitä vittisi kylmänäkään löydyttää. Joo. Hissuksiin se rupeaa vaikuttamaan kilpa-autolta taas tämäkin laitos. Pedaaliboksin heitin sinne paikalleen. Siihen täytyy tehdä holkit, niin saa viimeisen asennuksen tehtyä sille. Ja pieni putsi, kun on kerännyt pölyä tossa. Sitten penkin heitin paikoilleen ja ratin, niin saadaan toi vaihdekepin suuntima. Vaihdekepin suuntima, koska siihen pystyy nyt ton säädettävän välitangon kanssa, niin kuin isäukko näytti, niin tekemään minkälaisen lähtöaseman vapaavaihteelle, kun vaan haluaapi. Ja sitten nämä etupandemit mä pistin ruuvien kanssa ensimmäistä kertaa paikalleen, niin saa ruveta poistelemaan tuolta sisältä sitten tota vanhaa peltiä ja rakentamaan siihen uutta kaarta. Katsotaan, kuka rekrytoidaan siihen hankkeeseen. Mulla on siihen on visio, perustuen myöskin omakohtaiseen kokemukseen jokamiesluokan ratakilpailusta toisen PMWn kanssa. Niin nyt ehkä se, mitä katsojat Civicin kanssa muun muassa mainostivat, että kannattaisi panostaa siihen lokasuojan törmäyskestävyyteen, niin
Yritetään ehkä pikkusen edesauttaa sitä, ettei kävisi samalla tavalla kuin kävi tämän vuoden asfalttikunkussa. Se rengasrikko ja kaikki nämä jutut. Sitten täällä on isäukko hitsannut kasaan näitä vesiputkia. Heitän varmaan hiekkapuhalluksen kautta mustamaalit niihin päälle, niin tulee hyvän näköinen konehuoneen setappi. Ja tää alkaa olla tämmöistä kokoonpanovaiheen juttua. Isoimmat ongelmanratkaisut on ratkaistu ja nyt päästään laskettelemaan ajankäytön sallimispuitteissa kohti sitä vaihetta, että auton saisi viedä sähköjen tekoon ja että se olisi sieltä sähköistä sitten käynnistysvalmis. Korin osien puolelta on viimeiset tarvikkeet tilaillut tänään. Mä oon itse asiassa yrittänyt tilata niitä jo monta kuukautta. Selvitetään ehkä joskus myöhemmässä jaksossa, että minkä takia ei ole tullut, mutta löytyi semmonen operaattori, mistä järkevästi saatiin, niin sieltä sitten pistin visaa vinguttaen, niin saadaan auto ulkoisestikin sitten edustuskuntoon. Jos olette sattunut missaamaan, niin uutta kromista krumplotarraa on tullut nyt varastoon. shop.krumplo.com osoitteesta voi ostella, ja nämä on samaa superlaadukasta amerikkalaista kromitarraa, mistä mun S13,5 Kulttuurinissanin teipit on tehty, eli Kuutset Vinyls toimitti meille oikein premium-luokan tarroja. Tarroilla, huppareilla, lippalakeilla, teepaidoilla, julisteilla, kaikilla voi osallistua Quattro giveawayhin, tai siis automaattisesti olet mukana, koska jokainen käytetty euro on yksi osallistuminen arvontaan ja palkintona meidän Audi 80 Quattro vuosimallia 87, 1.8 turbosvapilla ja koko ajan hullummaksi muuttumalla speksillä. Aikamoinen Iisakin kirkko tästäkin hankkeesta tuli, mutta nyt alkaa näyttää siltä, että ihan saakelin hyvä siitä loppujen lopuksi kuitenkin tulee. Ja se on pääasia, koska ilman hulluutta ei olisi tätä kanavaa. Joten kiitoksia kun katsoit videon. Muista pistää kanava tilaukseen ja hälytyskellot päälle, jos et ole vielä sitä tehnyt. Muista ostaa Krumplo-shopista, niin oot mukana Quattro giveaway-arvonnassa ja me nähdään ensi videolla.